Huomio, huomio. Täällä puhuu laivan kapteeni. Tärkeä tiedotus kaikille matkustajille. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, jos et ryhdy toimimaan. Huomio, huomio, kaikki matkustajat pumppuihin. Ylös, alas, näin ja näin, ykköspumppu nyt jo käy. Meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, jos et ryhdy pumppaamaan. Ylös, alas, näin ja näin, yksi pumppu nyt jo käy. Ylös, alas, näin ja näin, kakkospumppukin jo käy. Mut meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, jos se ryhdy pumppaamaan. Ylös, alas, näin ja näin, kaksi pumppua jo käy. Ylös, alas, näin ja näin, kolmas pumppukin jo käy. Mut meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Ja se uppoaa, jos se ryhdy pumppaamaan. Ylös, alas, näin ja näin, kolme pumppua jo käy. Ylös, alas, näin ja näin, nelos pumppukin jo käy. Mut meidän laivassa, siinä on iso reikä pohjassa. Mut näin kun pumpataan ja reikä paikataan,